Morjesta päivää. Tervetuloa Peltisepän kouluun pitkästä aikaa. Sitten on vähän vietetty talvilomia ja 3 kuukautta vierähtänyt nopeasti ja pikkuhiljaa vähän töihin palataan. Nyt tuli tämmönen huippukohe vastaan käydä tekemässä, että tämmönen loiva katto, että saadaan kamerat ja pysyy paikallaan, niin lähdetään katsoa mitä tämmönen pelti kun piippu pellitetään tässä konesaumakatolla. Eli nythän me on tässä näin niin levitetty tähän asti rivit. Ja nyt kun me on aloitettu tää katon levittäminen tuolta reunasta, niin me on laskettu ja aina lasketaan ja katsotaan niin sanottu rivijako. Että mitenkä nämä rivisaumat osuu erinäköisiin esteisiin, esimerkiksi läpivienteihin, piippuihin ja erinäköisiin kattolyhtyihin ja muuhun. Että miten nämä tulee siihen, että saadaanko me tehtyä aina niin kuin silleen, että tää sauma tulee hyvin. Ja nyt me on lähdetty tuolta tulee mitoitettu sinne sopiva lähtörivi, ja nyt kun meillä on 53,5 rivi etenemä, niin me nostetaan tonne kohtaa pystyyn toi. Eikä nähdään, että se menee hyvin. Sitten meillä on 2 riviä, 107, tonne tulee 1 ja tänne saadaan sitten. Ja nyt tässä kohtaa tää etuosa piipusta, niin tehdään niin sanotusti normi seinälle nosto tähän etuosaan. Ja senhän te osaatte tehdä, kun te olette kattonut se seinälle nosto video, että kuinka tehdään seinälle nosto. Nyt ei muuta kuin lähdetään mittaamaan toi noin ja duunataan siihen toi etuosa seuraavaksi. No niin, nyt siinä meillä on ensimmäinen rivi paikallaan. Sitten ei muuta kuin toi nyt ropataan tohon piippuun kiinni, tonne tehdään vähän ohennusta. Toi kääntyy sitten, tää kääntyy tosta takaisinpäin, et siihen tulee sitten saumataan toi hattupelti kiinni. Siihen tulee nyt 1 ja 2 riviä vielä. Lähdetään sitten kattoo miten nää tehdään näin. Eli nyt tehdään niin sanotusti viiksisaumalla nää piippusaumaukset. Saumaukset, mitä saumat näihin tulee. Niin lähdetään sitten kattoo miten ne valmistellaan. No niin, siinä meillä on nyt tavallaan piipun etupellit paikalla. Eli perus tuokkossaumalla ylös ja sitten tuolta noin niin niistä käännetty noin tolleen. Tuolta nyt toista kääntyy takas yli. Lähdetään kattoo miten tää sitten tehdään tää sivu tästä näin. Lähdetään nyt tekemään tähän sitä tuokkossaumaa valmistelemaan. Ja ensimmäisenä niin lähdetään leikkaamaan ylimääräiset pois siitä niin. Ihan reilusti vaan ei tarvii välttämättä ensimmäisellä kerralla mennä siihen niin sanotusti viimeiseen mittaan, mutta silleen, että se pyritään, tai siis lopputulemahan on se, että 30 senttiä kattopinnasta, eli tästä kun lähdetään mittaa 30 senttiä, eli tonne asti, pitää tulla tuplasaumaa, eli 2-kertaiseen saumaan. Sen jälkeen se saa muuttua hakasaumaan, eli yksinkertaiseen saumaan. Eli tänne yläosaan meidän pitää jäädä se 2,5 senttiä. Ja tänne alaosaan karkeasti se 4,5 senttiä, joka on vähän niinku tupla. Se sitten siitä matkalla muuttuu sit tuplasta siihen yksinkertaiseen saumaan. No niin, nyt meillä on siinä vähän leikattu toi voi lyödä tosta alas. Tää olisi kyllä ollut parempi, että tässä olisi ollut rivi. Mutta näytetään nyt, mä teen vähän itselleni hallaa, eli tää olisi levitetty tosta noin, jolloin se rivisaumakin
ois kaatunut samalla lailla. Tehdään nyt tällä kertaa näin, kaadetaan se rivisauma valmiiksi tosta kohtaa ja laitetaan se tohon alle. Se menee kyllä siitä niin kuin jetsulleen. No niin, eli nyt se on leikattu noin. Sitten me tarvitaan harjikset, eli harjantaittopihdit. Ja nyt me lähdetään sitten tavallaan merkkaamaan nämä piipun reunat tai ääriviivat, miten se nyt sanotaan. Tehdään tänne pieni jälki piipun mukaan. No nyt me nähdään missä se menee. Et näet, tuolla on vähän pitkä vielä tuolta, ei saada tonne ihan nurkkalle. Aina ne mahdollisimman nurkkaa. Saadaan teräviä noista. Tää on niinku jyrkkä mutkainen, terävä mutkainen, se taipuu nätisti. Nyt me nähdään täältä näin, että täällä on niinku ylimääräistä. Voin merkkaa tonne se 300, mihinkä me halutaan, että se tupla tulee. Ja nyt me tosta leikataan toi. Silmällä me nähdään se, missä se 2,5 senttiä menee. Ja tosta 30 sentin kohdalla niin tulee tosiaan se sitten vaihtuu se sauma siihen tuplasaumaan. Eli siitä tehdään tommonen mutka siihen ja muuttuu se leveys. Noin. Nyt mä tästä voin lähteä nostaa tää lopulliseen muotoonsa. Tässä näin aina pikkuhiljaa nostetaan silleen, että kertarykäyksen nosta. Sitten tähän kun tulee semmonen ruma vekki, niin se aina näkyy. Piippu on kuitenkin aina, se kato vähän niinku kruunu, niin siinä näkyy ne kaikki. Nyt näette täältä näin, kun mä rupesin täältä nurkasta nostamaan, niin se rupee nousee tää pelti kans täältä näin. Nyt täältä luontaisesti, mistä tää nousee ylös, niin taitetaan sitten yli kokonaan. Tuonne me halutaan se terävä nurkka. Lyötään alas. Ja toi halutaan tonne ihan nollaa, että se taipuu sit nätisti sieltä saumaa. Sitten taas leikataan ylimääräiset pois, eli tänne nyt halutaan se olisi mä tossa 4,5 senttiä. Se on niinku tavallaan se tupla, tai Englannin puoli on 3,5, sanoin väärin tossa noin. Eli 3,5 senttiä aboutissa leikataan näin. Ja se 4,5 senttiä on siis tuplan puoli. Eli mikä saumaantuu tähän päälle tavallaan. Sitten me halutaan tonne semmonen siisti kaari. Semmosen kaaren näköjään pitäisi rasvata öljytä nää. Rasvata öljyä käy läpi. Tää nyt vähän kosteena. Syksyllä peltipakki kiinni, mutta kaarisakset ja leikataan sitten voidaan vähän, se on vielä vähän iso, 4 sentis menee. 4 sentis, eli mitä pienempi, niin, tai mitä pienempi, niin sitä siistimpi se aina on. Että sitten kuitenkin tulee ne tietyt lainalaisuudet vastaan, eli liian jyrkkää ei voi olla, koska tää muuten sit tulee repeämään toi pelti tosta noin, kun sitä ruvetaan saumaamaan. Tuolta voidaan vielä vähän ottaa.
pois kanssa. Te jotenkin tykkään tehdä nää niinku tavallaan aika limitillä aina, koska se on niin suuri ero, että onko se iso vai pieni. Sillä on, kaikkihan sen tietää. Siinä on vissi ero. Ja tosiaan tää pitäisi saada tää kaari sit tehtyä silleen, että no tässä nyt ei ole niin radikaali merkitys, mutta ettei jäisi tonne semmosia saksia painettu pohjaan täällä näin, koska niihin aina tulee semmonen vekkikohta ja siitä se lähtee sitten repeämään. Tää nyt on alhaalla oleva pelti, tän nyt saa siistittyä vielä täältä näin. No, nyt meillä ei oo siellä niitä semmosia teräviä törstöjä, joka sit lähtis repeä, kun lähdetään saumaan. Noin. Sitten se lemmaroidaan tosta kyljestä tohon kiinni. Toi kääntyy sitten tosta alas vielä. Mut siinä meillä on niinku viiksisauma alku tai niinku pohjatyö tehtynä. Vielä se vähän elää. Mut käytännössä ton näköinen systeemi se sitten on. Ja nyt sitten seuraavaksi, no nyt mä levitän tän loppuun. Elikkä nyt yleensä aina levitetään aina ja sitten tehdään piiput. Nyt tälle näytin, niin tälleen. Sitten tohon tulee kylkipala, palataan siihen, sen aika on. Sitten tälle puolelle sama juttu. Tosta leikataan aika isoimmat pois ja tehdään siihen samanlainen setup. No niin, nyt siinä olisi toinenkin puoli valmiina, eli viiksisauma on. Tässä nyt nähdään tää, eli rivisauma kaadetaan kans tohon, eli nyt kun tohon ruvetaan tekemään toi kylkipalaa, niin sitten tää pitää saumata ensiksi. Ja sitten nostetaan toi pystyyn ja sitten tähän saumataan tuohon rivisaumaan. Katsotaan sitä sit kun on sen aika, mutta nyt se olisi tavallaan niin pitkälle valmis kuin se voi olla valmis. Tältä erää. No periaatteessa ton voisi tehdä tosta noin, mutta ei nyt tehdä se, siihen saa yhden pala. Sitten takakaatopala on taas vähän oma hommansa. Ja nyt levitetään tää loppuun. Ainakin tohon häkkiin asti ja sitten palataan tähän piippuun. Jatketaan taas. No niin, sit jatketaan. Eli nyt meillä on kiinnitetty nää ropattu piippuun kiinni ja lemmaroitu sileillä tonne noin. Ruvetaan valmistelemaan tähän kylkipalaa. Aloitetaan se sillä, että nyt me on päätetty, että tuolta tulee kaataa tänne päin. No miksi se kaataa ennemmin tänne päin kuin tonne päin? Niin täällä tulee niin sanotusti ehjä sauma vastaan, eli tuplapuoli tulee täällä vastaan. Tuolla puolella se tavallaan työntää tonne sauman sisään sitä vettä, niin siksi on pitänyt niin sanotusti ehjää suuntaan kaataa. Nyt valmistellaan toi, joka lyön tosta toi sauma alas. Sitten nostetaan pystyyn samalla kun toi kylkipala ja takakaatopala nostetaan pystyyn. Sitten siihen se kylkipala. Meillä on nyt täällä 50 senttiä. 50 senttiä tohon suuntaan ja periaatteessa tän nyt, jos tekis käsipelillä ton, niin vois tehdä yhdestä palasta. Tehdään se yhdestä palasta, ei tarvitse niin matala piippu, ettei erikseen
Yleensä on niin 300 ja sitten siihen niin erikseen kylkipala, mutta tää nyt yhdestä osasta. Toi on niin pieni. Niin vähän kattopinnasta ylöspäin toi noin. Helposti menee yhdestä osasta. Ei haittaa mitään. Sitten ei muuta kuin siitä sileä rulla ja siitä tavara tuloma. Leveä rulla. Se on 1,25 leveetä ja siitä sitten ei muuta kuin osaa tekemään. Eli meillä oli se 500 näin päin ja sitten oli 700 ylös. Niin se voi ottaa näin päin kannattaa ottaa. Niin on tuolta mitta paljon. Metrin pätkä tästä näin. Siitä me saadaan meidän osa. Jo siitä pelkkä ilmapiippu vielä niin näppärä. Vähän otetaan noita jännityksiä pois. No niin, 500 oli meille tohon lappeille ja 700 ylös. Tommonen ihan hento viiva, et rikottaa maalia, mutta siihen jää kuitenkin merkki. Kattokas tää, meikäläinen kun on semmonen vähän kamarunkkari niin sanotusti näissä vehkeissä, niin en oo vielä edes testannut tätä näin, mutta viimeisimpänä metsästin tämmösen, mikäköhän pizzaleikkuri tää nyt on, suoraan Pizza Enrico Stainless Steel vekotin, niin saa kaikki noin huomattavasti terävämmän kulman, niin lähdetään tällä tekemään nyt testaamaan. Ajetaan tosta viivasta, niin ensimmäinen jälki tähän peltiin, mistä se lähtee taipumaan. Yes. Erittäin nättiä siis. Jos lusikallakin niin pelkästään taivuttaa, jos ei oo kantatut valmiit osat. Pääsääntöisesti tulee tehtyä työmaalla tai sitten isommalla käsirissalla, mutta nyt kun tehdään yhdestä palasta, niin sen kita ei oo kuin 35 senttiä, niin ei ois saanut. Siksi tehdään niin käsin tää nyt. Nyt kun meillä on hyvä jälki tossa noin, niin sitten vaan sormus pitää muistaa aina ottaa pois tässä näin. Tukikäsi tuolla noin. Jättää tonne muuta aina jäljen. Sitten lähdetään nostaa lusikan kanssa tosta jäljestä. Käsi tonne alle ja sitten on lusika. Tää voisi tehdä tampilla tai monella muullakin. Mutta tää on kätevä. Näin työmaa-olosuhteissa lusikka. Käsi tuolla alla ja kämmentä vasten painaa sitten. Pitää käden siellä niin. Noin. Ja piipusta tulee aina, mitä
terävämmät nää reunat, jos ne on ihan semmosia pyöreitä ja noin, niin ei oo siistin näköinen. Mitä terävämpi toi jälki aina on, niin sitä siistimpi se tulee. Noin. Nyt meillä on siinä esivalmistet. No nyt sitä lähdetään sitten asettelee paikalle. Lähtis tulee sit siihen. Ja nyt katsotaan sitten, että tuolla kohtaa tulee tarpeeksi tavaraa yli. No, se on aika lailla siinä. Mä ite tykkään tässä kohtaa aina niin leikkaa suurimmat pois tästä. Jotkut tekee tässä kohtaa jo tänne rypy, eli tonne pohjaan, mistä se sit kohta ruvetaan saumaan. Itse tykkään tässä kohtaa aina leikkaa suurimmat pois. No, kohta näette niin tosiaan minkä takia se tehdään. Eli nyt me päästään lähemmäs tonne pohjaa ja tuolta voidaan tehdä tommonen pikku merkki. Tulee tänne näkyviin. Mä tykkään noin ryppypihdeillä tähän tohon pikku merkki, mistä lähdetään. Sitten tavallaan siirretään pohjaa eteenpäin. Sitten sieltä se lähtee nousemaan sieltä meidän merkistä ylöspäin. Ja sit sitä nostetaan vaan. Saadaan se tänne etukulmaan asettumaan. Ja niin nurkkaan taas kuin mahdollista, että se sit kun se on löytänyt melkein paikalleen, niin sit kiristetään tää pussi. Lusikkaa, kosakkaa, mitä haluaa. Noin. Ja nyt se menee tuolta nätisti tonne reunaan. Sitten ei muuta kuin tiivistys M82 väliin ja lähdetään saumaamaan sitä kiinni. Tiivistysaineet tänne näin saumaan ja vedetään ylös asti tietenkin, ei jätetä sitä mikään 30 senttiä. Sama tonne saumaan valmiiksi. Sitten ei muuta kuin pelti kunnolla paikalleen ja
nyt me nähdään, että se menee nätisti, siististi sinne, niin toi vielä tuolta tuolla reuna urkka paikalleen. Tänne haueleuvat. Noin. Sitten ei muuta kuin nyt lähdetään taas leikkaamaan tätä silleen, että tommonen 7 milliä suurin piirtein ton niinku alemman pellin yli. Ja se 7 milliä taitetaan siihen päälle aboutissa ensimmäisellä kerralla. Sitten ei muuta kuin suojapelti siihen alle, että ei naarmuteta tätä kattopeltiä. Siinä meillä on nätti viiksisauma. Näin. Siinä meillä on sitten nätti viiksisauma. Siihen pikku paikka maalle, mutta se on värivalmiin kanssa monesti aina semmoista, että sen pieniä jälkiä työstä tulee. Muuten se on siisti kuin mikä. Sitten on tähän kaarisauma seuraavaksi, joka tulee takakaatopala kiinni. Harjantaittopihdellä taittamaan sitä. Painetaan tonne taas piippuun vasten. Sieltä otetaan linja ja tehdään se pieni jälki sinne, mistä se lähtee taipumaan. Taas sama homma, pidetään toi pelti kireellä, ettei saa tonne kylkeen semmosia ikäviä vekkejä. Puhutaan niin sanotusta haueleuvoista. Nyt meillä on se jälki siinä, niin sit vahvistetaan sitä jälkeä. Nurkasta kiinni. Taitetaan se reilusti yli. Sitten voidaan sitä nurkkaa taas vähän siirtää. Ei ihan huovat nollassa, niin saadaan se takakaatopala sit paremmin tonne jetsulle. Noin. Ja sit siitä katsotaan linja, että karkeasti tuolla 9 senttiä.
Nostetaan se sama tänne näin. Taas pieni jälki, ettei rikota tuota maalipintaa. Tässä kohtaa pitää vähän säätää. Eli nyt kun toi huomasitte, niin mä nostin tän ekana. No miksi? Niin tietenkin täällä. Nyt kun vesi valuu tätä pitkin, ettei tuu toi pussi vastakarvaa. Niin ensiksi nostetaan toi puoli ylös. Nyt meidän pitää säätää sitten vähän tätä pussia silleen, elikkä että se, sit kun saumataan siihen se kaari, että molemmat pussit niin sanotusti menee kiinni. Eli nyt nähdään, niin tää menee tosi alas täältä näin, niin ei muuta kuin ryppypihdeillä tai ryppyraudalla, kumpaa tykkää käyttää, niin nostetaan tätä pussia vähän niin kuin ylöspäin ja tonne taaksepäin. Nyt täältä kun leikataan se kaari, niin se menee sauma sisään. Sitten kiristetään toi. No. Nyt se ei oo se esivalmisteltu. Sitten taas leikataan se, eli samalla lailla. Nyt toi takapala tulee samoituu tänne, eli 2,5 senttiä tästä plus 30 senttiä ja sit siitä se 3,5 senttiä tänne. Voidaan taas tehdä pikku merkki. 30 senttiä. Tuolla vaihtuu sitten toi 2,5 senttiä niin kuin 3,5 senttiä. Ei muuta kuin sit se lemmaroidaan kiinni taas tohon noin. Sitten ruvetaan tekemään takakaatopalaa. No niin, sitten sitä takakaatopalaa tekemään. Mutta sen verran lyhyt piippu kuitenkin kyseessä, että ei tarvi kapea, ei oo niin leveä. Tehdään yhteen suuntaan kaato, ei tarvi kahteen suuntaan ruveta touhuumaan. Elikkä mitotellaan se kokonaisuus. Itse tykkään piirtää sen silleen, että tuolta piirretään vähän niin kuin toi nollalinja läpi. Näin. Sitten mitataan tän kokonaispituus, mihin mitta meni. No niin, eli tän kokonaispituus, eli tuolta päästä tänne näin. Ja täällä näin sitten reilusti taas yli. Saa sen 15 senttiä ottaa, koska sinne tulee sitten samanlainen kaarisauma kuin tähän, kun toi kylkipala liitetään viimeisenä kiinni. Tai ei se ole samanlainen, vaan semmonen isompi kaarisauma, näette se sitten. Koska se kaato itsessään, tämmönen kolmionmuotoinen kaato, niin nostaa sitä ylöspäin. Mutta 15 senttiä mä oon ruukannut jättää. Eli tuolta päästä otetaan toi tiukka 130 eli 145. Tuot 450 on toi. Sitten me otetaan samasta kohtaa tänne nurkkaan, mihinkä se kaato tavallaan loppuu. 46. Voidaan piirtää se. Nää nyt emme ihan mittasuhteessaan, mutta toi tyhjä osuus on 460 tohon mihin meidän se kaato loppuu, eli tonne nurkkaan.
Sitten tuolta nurkasta tänne piipupäähän meillä on 83 senttiä. Pistetään se tuohon. Ja toi väli on se 830. Nyt me halutaan sit sitä kaatoa siihen. Tää voisi tehdä silleen, että tuolla päässä olisi semmonen 30 senttiä, niin sieltä tulee ihan reilu kaato sitten. Eli tänne merkataan nyt 150, 150 ja sitten tehdään tälle kolmio, miten se tulee sieltä. Noin. Nyt meillä on se kaato piirretty. Nyt me haluttais sitten se koko palan korkeus. Eli tännehän me haluttais, että me voidaan tehdä se yhdestä palasta se 600 ylös. Eli tää, sori, väärästä kohtaa. Piirretään se tonne läpi asti noin. Tonne päätyy. Siinä on nyt varat. Ja 600 tuolla. Tehdään täysleveästä, niin 650 jää tänne näin. Eli täällä päässä se on 1250. Näin. Vähän tuli sotkuna nyt. Tässä meillä on nyt kuva, eli me tarvitaan 1250 kertaa 1450 pala ensinnä tosta sileästä rullasta. Sitten siihen piirretään noin mitat. Leveys, kuten muistatte, on se 1250. Näin leveyssuunnassa näin päin. Niin silloin me otetaan näin päin se 1450 siitä, niin tulee suoraan oikeamoinen pala. Tää on 1500, se ei haittaa. Haittaa, jos siinä on pikkusen ylimääräistä. Aina on helpompi leikata pois. Venyttä. Noniin, sit lähdetään laittamaan noita mittoja. Elikkä 600 haluttiin tonne ylös. Tarkistaa sen nyt vielä. Se on enemmän toisinpäin. Niin 650 yläreunasta. Merkki. Eli nyt piirretään se keskilinja, mikä ensimmäisenä katsottiin. Noin. Sitten me katsottiin siihen se etureuna 46 senttiä. Vähän venytettiin sitä, niin otetaan siihen 48. 48. Se olisi tossa. Ja sitten siitä tonne loppuun asti se vien tonne. Eli nyt tänne taakse merkataan se 15 molemmille puolille ja 30 senttiä yhteensä. 30 senttiä, mikä me katsottiin, että se on semmonen hyvä kaato saadaan sillä siihen. Sitten piirretään ne viivat. Noin. Nyt meillä on siinä sitten ne viivat. Sitten ei muuta kuin lähdetään taas sillä Pizza Enrique pizzaleikkurilla niin tekee näihin viivojen mukaan niin jälkeen, mistä tää lähtee taipua. Eli tosta painetaan.
toi on semmonen, mä tykkään jättää ton valmiiksi tohon aina. Niin saa tommosen stopparin tonne ja sit sen saa myös kiinni siitä niin. Noin. Sitten katsotaan toi 0 tonne noin ja sit nähdään, että se on piru hyvä. Sitten ei muuta kuin ruvetaan nakuttelemaan sitä kiinni siihen. Suurimmat ylimääräiset pois. Piipun pellitykseen. Jokainen varmaan alkaa pikkuhiljaa hahmottamaan sitä, että mistä se hinta koostuu tämmöisessä konessaumakaton piipun pellityksessä. Siinä missä lukkosaumakatoille ja profiilipeltikatoille niin kaikki nurkat on auki ja lävästy kitillä kiinni ja yksinkertaisessa hakasaumassa ja niistä on tehty semmosia kottaraisen pönttejä, jotka voidaan vaan tiputtaa päälle sit työmaalle. Nää sitten konesaumakatolla niin tehdään kaikki sitten kohteessa siihen kattoon oikeenlaiseksi. Toki näitäkin pystyy esivalmistelemaan noita osia, että olisi kylkipalat ja noi olisi valmiin kanttikoneesta, mutta harvemmin on mä pystynyt määrittämään sitä niin tarkalleen että osat vois tilata valmiiksi. Tälleen se on tosi näppärä noin nykyvehkeillä, kun ne on niin hyviä noi käsirissat ja muut, että niin saa tehtyä tosi siistiä ja hyvää jälkeä niin työmaalla. Ja ei tarvis Teessun taassu enää seikkailla. Sitten siitä kun taas ylimääräiset pois ja lähdemme saumaamaan tätä nippua, tätä koko settiä. Pitäisikö mä laittaa tolle puoleen, niin nähdään mitä tapahtuu. Kun lähdetään saumaamaan tähän jälki siihen, niin taitetaan se. No, nyt me nähdään se, että mistä me leikataan. Sitten leikataan siitä se jää se 6-7 milliä. On aika jees. Senttikään nyt ei haittaa esimerkiksi tuplatongilla, kun käännetään ja rivisaumoissa se on pääsääntöisesti sentti. Käsisauma, niin se on. Itse tykkään tehdä siitä vähän kapeamman. Niin. Sitten ei muuta kuin engla kiinni. Tuplatongilla merkki siihen, että voi ottaa nyt pois, se pysyy paikallaan. Ja tupla kiinni, se ei enää lähde karkuun siitä. Siihen se asettuu komia kaarisauma. Elikkä nyt siinä
on kaato olemassa. Seuraavaksi siitä sitten ton voi saumata, kun tonne tulee vasta. Nyt katsotaan toinen pää, että miten se menee. Taas sama juttu, eka isoimmat pois. Isoimmat pois ja sitten otetaan harjapihdit taas kauniiseen käteen ja polkastaan toi paikalleen. Ja nyt taas lähdetään ylhäältä. Se pussi tulee aika sitten etenemään. Että se vesi ei vallu sen vasta pussiin. Vaan että se soljuu oikein. Ja aina kun lähdetään kiristää jotain tämmöstä noin, niin eka alhaalta ylöspäin. Jos sä lyöt sen täältä ylhäältä kiinni, ei se pääse enää elää sit mihinkään se pelti. Noin. Sitten siihen leikataan samalla lailla 30 senttiä asti 3,5 senttiä ja siitä eteenpäin se 2,5. No niin, nyt se olisi valmisteltu. Eli tosta tuo rivisauma kaadettu alas, laitettu sileet lemmarit sinne, kiinnitetty noin. Sitten siihen lähdetään toi kylkipala tekemään. Se miten tää on nyt eroa tää kylkipala tosta toisesta, niin sehän tulee nyt tänne asti. Eli tosta ja tonne kokonaisuudessaan. Eli tohon asti tulee ja sitten ylös. Ei mitään, meikäläinen touhuu siihen se palan tulolleen, niin pistetään lapse pyörimään, kun nykästään se paikalle.
No niin, jatketaan koulutusta. Elikkä teille saatiin noin tehtyä käytännössä kaikki. Nyt seuraavaksi hommataan nämä pystysaumat kuntoonsa. Tähän pitää nyt tommonen pikku pätkä vielä jättää, koska toi käännetään yli täältä näin. Ja se pitää saumaa tää vaakasauma ennen tää pystysaumaa, kun liitään toi rivi tuohon taakse. Mutta tullaan nyt about tonne asti sitten ekana saumaillaan menee. Noin. Nyt meillä on siinä tuplasauma ja nyt tehdään tää sama tälle puolelle. Saumataan toi tosta kiinni ja sitten katsotaan kohta mitä tolle pitää tehdä. Näinkään. Noniin, nyt siinä on toi puoli kanssa nostettu ja saumattu siihen tuplaan. Sitten seuraavaksi mä laitan tuon hattupelli tai kansipelli, ei se hattupelti ole. Kansipelli ja sit sen jälkeen lähteekin tää takaosan levitys siitä. Tai kansipelti ja laitetaan sit toi hattu paikalle, niin sit itsessään se piippu onkin valmis. Niin, siitä hormin mitat talteen ja vanerille ja tosta tehdään aihio sitten. Läppästään se siihen päälle. Noniin, tää onkin hyvin yksinkertainen. Esimerkiksi tässä tykkään tehdä niinku, meillähän on tehdassivu ja toi on leikkaamaton ja toi on vedetty leikkuri, niin ne on suorat. Niin tykkään tehdä käsirissalla sit näihin kahdelle sivulle aina valmiiksi ton kanttauksen niinku käsirissalla ja sit nää kaksi sivua tekee tossa piipun päällä. Eihän se oo kun taitellaan siinä. Nyt se jäykistyy jo huomattavasti täällä näin. Sitten pistetään vaan, laitetaan yli tää mikä on aloitettu ja jostain lähdetään sitten viemään paikalle.
Sitten ei muuta kuin hormit esille ja nostellaan reunat pystyyn niistä. Nythän me tarvitaan sitä meidän muistiin. Muistiinpanovälineitä. Ne meillä oli 18. Tää on vähän reilu. 33. Noin. 150. Sitten ei muuta kuin reikä siihen vaan. Tää on vaan semmonen... Noin. Sitten ei muuta kuin nostetaan vähän reunaa pystyyn siitä niin.
Ja näikä siihen sitten noin röörit. Ja pieni nosto sinne, niin estää vähän veden tuloa. Sitten ei muuta kuin ropata noin piipun jalat kiinni siihen ja hattu paikalleen. Betoniruuvit on niin hyviä, että niillä sitä voi talteen, niin tippuu tonne piippuun. Sitten ei muuta kuin hattu paikalle. Mitattu ja börätty reijät. No niin, eli tullaan tän sauman kimppuun. Eli tähän meidän nyt pitää kaataa tästä yli, että me saadaan saumattua tuohon rivit ja tehtyä siihen vaakasauman. Sehän tapahtuu hyvin kaikessa yksinkertaisuudessaan. Leikataan tota vielä vähän samaa linjaa enemmän. Eli tän takia me ei nyt saumattu näitä vielä loppuun asti, että toi mahtuu kääntyä sieltä yli ja saadaan toi vaakasauma saumattua aikaisemmin. Ja tohon nyt 4 senttiä, 3,5-4 senttiä. Se on hyvä viiva. Sitten ei muuta kuin taitellaan se viivaa pitkin jälki siihen. Ja taas muistetaan, sauman päältä ei ikinä puristeta millään läyskäreillä tai muulla. Siihen tulee reikä. On niin terävä se mutka. Ja jälki, mistä se taipuu. Tää lähtee taittuu sitten, eli taipuu.
Yeah, boudis! Nehän tuli siihen. Elikkä nythän tässäkin jää pikkupätkä saumaamatta tosta. Ja sama tuolla noin. Koska nyt pitää tää vaakasauma saumata eka tohon kiinni ja sen jälkeen nostetaan pystyyn ja sit tulee tää saumaantuu tohon noin. Nakutellaan se siihen, niin sitten tää piippuosuus, sitten alkaakin piippuosuus olemaan valmis. Katsotaan kohta sitten valmis settiä. Ei mitään, ensimmäisenä lyö saumat alas ja nyt lyö taas silleen tää niin sanotusti ehjä puoli tonne alaspäin. Eli täältä tulee vesi, niin siellä ei oo toi saumapuoli vastassa, vaan toi ehjä pelti. Tai niinku ehjä. Molemmilla puolilla se on ehjä, mutta saatte kiinni. Tää lyö alas ensimmäisenä. Sitten saumata tonne. Noin. Siinä meillä on nätisti liitytty tuohon noin vaakasauma ja kaikki saumat. Pääsitte oppimaan ja näkemään, että mitä tommonen vaakasaumakin tehdään sitten. Ja tolleen tulee kaikki vaakasaumat, mitä konesaumatulla peltikatolla tehdään. Eli tuplaa saumataan. That's it. Jees. Sitten tuolta vaan tuo pikku osa noin. Sittenhän se olisi tää takaosakin valmiina ja sivusaumat tehty. Ja näin. Siinä meillä on valmis piippu kokonaisuudessa. Kansineen päivinen reri. Mutta näinkään. Tälleen konesaumatulle peltikatolle tehdään piippu. Toki se, että miten nois eri vaiheissa tekee ihmiset eri lailla, siellä on moni eri tapoja, mitä työkaluja käytetään missä vaiheessa, mutta tossa oli aika lailla semmoset, että itse tykkään käyttää, miten tehdä. Ja sitten sillä on pari eri saumaa.
Voidaan käyttää penkkisaumaa, kaarisaumaa ja sitten viiksisaumaa. Nyt tehtiin tämmönen peruspiippu viiksisaumoilla ja kaarisaumoilla. Voi joskus katsoa sitten, jos tulee kruunupiippuja ja muuta tommosia, jos on semmonen penkki ja muuta, niin sit siellä tulee erinäköisiä saumoja eri lailla. Mutta tästä kun otat kopit niin sanotusti tästä hommasta, niin nytpä osaat teikäläinen tehdä sitten konesaamatulle peltikatolle piipunkin pellittää. Et voi kyllä sanoa, että pellittäjät opetti pellittämään. Ja sitten vaakasauman kanssa. Miten tehdään tommonen vaakasauma konesaumakatolla. Mahtava juttu. Tästä jatketaan vielä viimeiset rivinlaitot ja saadaan homma pakettiin. Jatketaan Peltisepän kouluun taas, kun tulee se on hyviä työmaita tulossa, jossa on jalkarännejä ja muuta vastaavaa, niin saadaan tässä lisää kontenttia siitä. Ei mitään. Hymyillään kun tavataan. Moro!